Moikka ja tervetuloa tämän videosarjan toisen videon pariin. Ensimmäisessä jaksossa me puhuttiin siitä, mitä varten osaamista tunnistetaan ja mitä hyötyä asiakkaalle on osaamisen tunnistamisen prosessista. Tässä videossa lähdetään nyt liikkeelle siitä, että se asiakas todella on meidän toiminnan ja huomion keskipisteenä. Ja osaamisen tunnistamisesta on selvästi hänelle hyötyä. Asia, jota toki on syytä tarkastella useamman kerran asiakassuhteen aikana ja myös sen jälkeen. Nyt hypätään kuitenkin näistä varsin ylätason asioista käytäntöön. Tämän videon aihe on, mitä vasten osaamista tunnistetaan. Mun nimi on Raisa Haikala ja tämä video on osa Kimaran Function the Trainer-kokonaisuutta. Puhutaanpa ensin möykystä nimeltä osaaminen. Tai ei se oikeastaan ole edes möykky, joka alkaa ja loppuu, vaan se on alati liikkeessä oleva kokonaisuus, jolla ei oikeastaan ole alkua ja loppua. Jos ajatellaan, että tästä kokonaisuudesta pitäisi nyt saada kaikki irti ja täydellinen kuvaus, niin se on melkein yhtä mahdoton tehtävä kuin se, että sä ajattelet siivoavasi talon kerran ja sitten se on tehty. Osaamista ei kuitenkaan yleensä koskaan tunnisteta tyhjiössä. Ja tämä on se meille todella helpottava tieto. Osaamista tunnistetaan aina jotakin kontekstia vasten. Mitä rajatumpi tuo konteksti on, niin sitä helpommaksi osaamisen tunnistaminen muuttuu. Aloitetaan parilla esimerkillä. Oletetaan, että sun asiakkaasi on floridalainen alligaattorihoitaja, joka on työskennellyt viimeiset 10 vuotta alligaattorifarmilla pitäen turisteille esitelmiä, hoitaen eläimiä ja kaikkea, mitä alligaattorifarmin elämään nyt kuuluu. Nyt hän asuu Suomessa ja ensimmäinen tavoite on löytää Suomesta töitä. No, konteksti on siis suomalainen työelämä. Ja Suomessa ei kovin montaa alligaattorifarmia mun tietääkseni ole, joten onko tällä osaamisella mitään käyttöä suomalaisessa työelämässä? No, varmasti meistä jokainen alkaa miettiä seuraavaksi, että mitä muuta siihen työtehtävään liittyi. Millaista osaamista siinä vaadittiin? Asiakaspalvelua, aikataulutusta, kassakoneen käyttöä, ongelmanratkaisua, tiedonhakua, esiintymistä ja niin edelleen. Nämä kaikki on niin sanottua siirrettävää osaamista, josta me puhutaan lisää videossa 6. Mutta palataan tähän myöhemmin ja tarkastellaan vielä kontekstia. Suomalaisen työelämän jälkeen seuraava rajoittava konteksti voi olla alue, jolla asutaan, etenkin jos asiakas ei ole halukas muuttamaan työn perässä. Kolmas rajoittava konteksti on ala. Jos asiakkaalla on jo selvillä halu ja motivaatio tietynlaisiin työtehtäviin tai tietylle alalle. Tahto ja motivaatio on ehkä lopulta ne tärkeimmät, mutta mä en tykkää aloittaa niistä, koska itse asiassa aika harvoin me saadaan tehdä just sellaisia työtehtäviä kuin me halutaan. Silloin todennäköisesti onkin helpompaa lähteä liikkeelle siitä, että mitä ainakaan en halua. Konteksteja on siis jo nyt maa, asuinalue, ala, tahto ja motivaatio. Ja näiden kontekstien hahmottamisessa, sanoittamisessa ja siinä, että löydät niitä, mitä vasten asiakkaan osaamista peilaat, saa ja pitää olla luova. Esimerkiksi jos mietitään alakohtaisia osaamisia, niin voidaan käyttää apuna vaikka tutkintojen perusteita, työpaikkoja, työnimikkeitä ja myöskin avoimia työpaikkailmoituksia. Sitten kun päästään sille tasolle, että tunnistetaan asiakkaan osaamista jotakin tiettyä työtä tai avointa työpaikkaa vasten, niin ollaankin jo aika rajatulla leikkikentällä. Seuraavaksi mä lainaan Sitran sivuilta Lotta Pakasen mielikuvaa siitä, että osaaminen on kuin repullinen leegopalikoita.
Erimuotoisia, eri värisiä. Ja niistä Lego-palikoista me sitten tehdään erilaisia rakennelmia, jotka milloinkin sopii siihen tilanteeseen, kontekstiin, joka meillä on edessä. Ajatellaan, että sä meet nyt esimerkiksi sen sun osaamisen reppus kanssa kahvilaan hakemaan töitä. Silloin sun tehtävä on tehdä niistä sun osaamisista sellainen rakennelma, joka sopii just siihen työpaikkaan. Tämä itse asiassa on se kanava, mihin sitten se kaikki osaaminen tuodaan, millä se osaaminen tuodaan julki tai minkä välityksellä sen osaaminen tuodaan julki. Kanavista puhutaan lisää videossa 4. Joskus osaamisen tunnistamisen työkalut on laajoja kyselypatteristoja, joiden avulla pyritään kurkkaamaan sinne osaamisen Lego-reppuun ja kartoittamaan joka ikinen osa sieltä repusta. Ongelma näissä laajoissa kyselypatteristoissa on se, että hyvin usein ne saattaa turhauttaa asiakasta, etenkin sellaisia asiakkaita, jotka jo ainakin jollakin tasolla tietää, mitä haluaa. Esimerkiksi mä koen varsin turhauttavana vastata kysymyksiin, miten ajan autoa tai millainen on mun tapa ajaa autoa, millaista palautetta olen saanut autolla ajamisesta, koska se ei juurikaan liity siihen, mitä mä elämässäni haluan tehdä. Ennen kuin me puhutaan tarkemmin näistä kanavista, mitä kautta sitä osaamista sitten sanoitetaan, me puhutaan seuraavassa videossa luottamuksen synnyttämisestä asiakassuhteessa. Sillä ilman luottamusta me hukataan sekä omaa että asiakkaan aikaa että organisaation aikaa ja rahaa. Viimeisenä vielä jälleen vähän aktivointia. Toivon, että kirjoitatte tämän videon kommenttikenttään tai keskustelette tiimin kanssa tai vaikka kahvipöydässä tauolla. Antakaa esimerkkejä kontekstin rajaamisesta. Miten sä päätit tai oikeammin päätitte asiakkaan kanssa yhdessä, miten kontekstia rajataan eli mitä vasten osaamista tunnistetaan. Nähdään seuraavassa videossa.